Juha Pirinen ja vasen pakki. Aloitin 4-vuotiaana kaupunginosan joukkue Tepsissä itse asiassa. Ja sitten pelasin yhden pelin sinä vuonna. Oli niin kuin 4 vuotta vanhempien kanssa. Ja no siitä sitten pikkuhiljaa kasvoi ja sitten oli Hakain kaikki junnuvuodet läpi sieltä D-junnuista ihan A-junnuihin asti, mutta sitten B:n tokana vuonna mä olin jo niin kuin Hakan liigaseuran mukana. Et silloin kyllä pelasin otteluita A-junnujen kanssa, mutta olin niin kuin liigassa mukana silloin 08. Se oli silloin eka vuosi. Että. No tietenkin Cupin voitto ja mestaruus tai mestaruudetkin ja tietenkin sitten maaotto oikeastaan kaikki ja sitten kun päästiin kisoihin, niin kyllähän sitten ihan ylivoimaisesti on se iso juttu ja ikimuistoisin, että se oli kyllä jotain semmoista maagista. No, tosi paljon oikeastaan, että aina pelannut ja en tehnyt oikeastaan mitään muuta, että keskittynyt vaan futikseen pienestä lähtien, niin se on ehkä semmoinen yksi isoimmista asioista niin kuin tällä hetkellä edelleen niin kuin omassa elämässä. Et sen takia asutaan ulkomailla ja se on aika paljon niin kuin vaikuttaa niin sanotusti elämiseen ja valintoihin, mitä tässä elämässä tekee, niin kyllä se on niin kuin tosi iso osa tätä omaa elämää. Ja miksei tietenkään, tai tietenkin niin kuin kihlatu ja näin poispäin. No luen jonkun verran ja nytten varsinkin korona-aikana, niin aika paljonhan sitä tuossa kotona, että ei oikein voi missään käydä, niin oikeastaan luen aika paljon ja otan asioista, erilaisista asioista selvää ja tavallaan mitkä kiinnostaa. Ja jonkun verran sitten tietenkin katson Netflixiä, mutta yritän vähän niin kuin, että vähemmän sitä ja enemmän lukea ja kuunnella podcasteja ja vähän niin kuin kehittää itsensä myös sillä saralla, ettei se. Ei se niinku sarjojen katsominen aina niin kehittävää ole, mutta ehkä semmoinen aivon narikkaa rentoutuminen sitten. Aika avoin ja semmoinen tosi tavallaan rehellinen ja voisin sanoa ehkä asiat sanon välillä vähän liiankin. Tai no en mä nyt tiedä liian, kyllä mä oon sitä niinku myöskin ylpeä, että uskallan sanoa asiat suoraan. Ja tuun kaikkien kanssa hyvin toimeen ja yritän niinku katsoa kaikkia ihmisiä niin kuin omanlaisenaan ja yrittää ymmärtää kaikkia ihmisiä ja olla niin kuin tosi suvaitsevainen ja avarakatseinen. Että tavallaan se itsellä on, niin kuin vähän kiinnostaakin, että niin kuin, kun ihmiset on niin erilaisia, niin nähdään ne kaikki niin kuin omana itsenään ja yrittää ymmärtää jokaista. Se on tosi hyvä kysymys, ei niinku mitään hajoa, että niinku varmaan joku yrittäisi olla joku myyntitykki, yrittäisin myydä jotain, en tiedä yhtään niinku mitä se voisi olla. Varmaan jotain, just joku asunnon välittäjä tai sitten myydä jotain vakuutuksia tai sit, en osaa sanoa, mutta nyt enemmän on ruvennut enemmän ja enemmän kiinnostaa toi myyminen ja markkinointi ja tämmönen, et niinku aikaisemmin niin en mä oikeastaan tiennyt yhtään, että se oli ihan täysin futista. Ja olen edelleenkin, mutta yrittänyt vähän niin kuin kartoittaa, että mikä tässä kuitenkin 30 mittariin tulee. Että täytyy varmaan jossain vaiheessa joku ruveta kiinnostaa. Varmaan joku semmoinen myyntityö voisi olla semmoinen, ainakin tällä hetkellä kiinnostaa. No kesässä ehkä vähän frisbee-golfia, mutta muuten aika paljon futiksen pareissa menee.